Heittimet ollut vinossa ja Niemenkäreistä leiripaikka. Tässä on tasainen paikka, jos onko tämä se paikka, missä katsotte, kun Aapo nosti kallu? Näin, tänne 7 ukkoa mahtuu. Ensimmäinen aamu tunturissa ja pojat vielä nukkuu ja itse ajattelin, että jos sais heti aamusta kalaa, mutta eipä se vielä on napannut. Tekää vaihtaa uisti ja kokeilee uudestaan. Ruokakallaa pitäis saa. Pitää saada, ei me. Meidänkö nää lähtee tuolla kumille? No, kun minä en tiedä vielä, onko se jo tuo seuraava järvi-ohjelma. Joo. Toki ei tässä mikään kiire ole kyllä. Tuo on kai, tuo. Tämä niin kuin mä ostaisin. Miten ne? Täällä ollaan. Lunta vielä löytyy. Poikaan kanssa vaeltamaan tuonne käsittämättömän hyvälle Rautujärvelle. Päiväreissu Rautujärvelle. Elikkä keittokalat ja sitten Oltiin tuossa Leirijärvellä 1 päivä ja nyt lähdetään yöksi toiselle järvelle sinne. Pikkuinen patikointi reissu. Päivärepulla lähdetään liikkeelle. Katsotaan olisiko siellä kaloja. Tuossa oli Leirijärvellä aivan järkyttävä tuuli koko päivän, niin ei siinä pystynyt perholla nakkelemaan yhtään. Niin uistintakin myötä tuulen vaan. Niin tänne nyt kun ollaan noustu, niin huomattavasti on tuuli tyyntynyt. Odotukset on nyt korkealla. Rautujärvelle saavuttiin. Siellä Jarsse kauempana lyö kumivenneen tai backraftin vesille ja lähtee uistattelemaan. Siellä muutama heittää perho. Tämä lähtee itselläkin tuolta alempaa kattoo. Hyviä perhosenssi.
Mukava homma. Niin se Jussi sanoi, että nyt se haetaan se kala. Joo, se sanoo tuossa, että nyt se haetaan. Ihan hyvän kokoon. Monta kertaa seurasin ihan rantavettä. Ai jaa. Aina näit sen, kun se seurasi. Joo, mä huusinkin. Ihan kohtuullinen. Ja hyvällä ravinnolla ollut, kun tommonen viimeisen päällä. tuohan siis melkein menee, niin kuin voi sanoa, pullukaksi. On, siis tuohan on paksusa. On kunnon pullukka. On se nästi. On pullea kala. Niin jo. Niska. Vettelo. Monta kertaa, pari-kolme kertaa näki ihan rantavettä. Mitä tunkuna takaisin? Jussi vaan kirvasi täällä. Kato, on nyt pullu. Hakikkala. Niin, onneksi olkoon. Ensimmäinen. Mihin otti lottope? Seurasin pari-kolme kertaa tuohon ihan rantaviivaan. Alkoiko se heidikkönä kauas? Eikö tämä on niin lihava? On tämä oikeesti 800. Minä veikkaan, että 780. On se enemmän. Hyvänä aika 850. Oisko niin paljon? Minä heitän vähän. 725. 910 rammaa. No niin. Eli alakantti heitettiin kaikki. Kyllä, tämä on niin kato lihava Lihava leviä, kato, mökköli. kala, Oo. niin se hämäsi. Tämä on tuo siis, se on osannut vaatettaa itsensä hyvin, niin ei tuo kato Kyllä. Niin jo. 10 ojakana, niin aloin vähän niinku viksailemaan niitä. Ja yritin, en tiedä mitenhän tuo lähtee, kun siirtoistutin muutaman männyn. Menee mäkiin. Lihatte. Lainen silloin. Oi jättäkö tulee nesteet. Ei pysty keskittyä niin puolikkaaseen asiaan kerran. En kalmu. Pojat alkoi lätyyn paistaa. Käytetäänkö ykköstä vai? Tässä on nyt kakonen. Kakon. Kakkosta me käytetään. Vai mitä Jussi sanoi? Se on hyvä. Kuuluuko? Eikö se jotenkin virtana? Mikä on Viliponen keli. Ison kalan keli. Mistä hän saattaa käydä? Noniin. Pystyykö siihen soittamaan? Tuli uudelle järvelle, tämmönen pieni järvi tässä. Suunnilleen Kilsamäen Leirijärveltä. Ja vähän matalalta näytti ilmakuvissa, mutta pitääkö kokeilla, onko tässä mitään. Ihan nätin kokoinen järvi. En kyllä sitä hoksannut, että pitäisi alkaa niinku kaupallistamaan tuo onnellisuusasiakin. Täälläkin vissiin syö.
tien päälle myy. Paavo ilmoittaa aina mulle sen. Eikö? Niin joo. Tää on jyrkempi rinne tuo. Oho. Riittävää. No joo. 15 heittoa vielä. Eiköhän me Apoli aadin. Katoppa ketä on ollut tilalla kun rauha. No niin, nyt tultiin Jäämeren rantaan. Tenoa vuonolle, ei oo sellainen paikka. Ja näyttää hyvää. Kyttyrä ja meritaamenen pyynti. Lähdetään kantamaan. Huhhuh. Tuostakin on saanut meritaimenta kukkoneen. Mistä? Tuosta kalliolta. Pitääkö se tuohon mennäkö tuolla on porukka? Niin. Voidaanhan me käydä tuosta eikä ottaa kalat pois. Mm. Jättikö ne kärryä alas? No kun olihan se puhe, että ne johonkin jätti. Hei! Oota mä jättikö ne kärryä avaimet johonkin? Kuuli naapuri. Saksalaisten asemapaikkoja katsellaan. Joku olisi tehnyt toiselle puolelle tuon. Olisiko nää koirankoppi vai? Onko se ammuspora? Mikähän lii? On ollut tarkoitus tällä. Uuni. Voisiko olla uuni? Savusta. Niin. Jäämerihommat on nyt takana päin ja ei hirviä syönti ollut. Pojat sai sitten 4 kallaa viime yönä ja lähdetään vielä kokeilemaan yhdelle Raatujärvelle, että minkälainen syönti se siinä on. Itse asiassa siinä on Taimenjärvi, mihin leirinyt, että kokkeillaan taimenta siitä ensin. Sitten käydään yöreissu tai päiväreissu Taimenjärvelle. Tässä on tämmönen koskeen ylitys ensin ja saa nähdä, että minkälainen homma tästä on mennä yli.
miten tässä käy. Kyllä sauvat ois poikaa nyt. Käykö tuossa? Ei passaa mennä nurin. Vesi puttoo alapuolelle. Minä tulin tästä näin. Me kyllä rullottiin itsemme läpi, että siinä on melkein 5 metriä siitä eteenpäin pahin paikka. Se matka. Oliko mulla noin syvää? Ei. Oli. Oliko? No niin, se on voiton puolella. Kyllä se tuossa tänään se jo. Mutta minä yritin ilman tätä, niin ei mitään toivoa. Ei, kun kahdellakin. Minä mietin, Antti nakkasi tämän, että ota tuo toinen. Ei kun mä mietin, että miten nää oot päässyt, kun ainakaan tuosta ei mitään siinä. Siitä on ehkä vieläkin ylempää. Pikkusen vielä. Pikkusen vielä. Ja kunnen tarvii 2 sauvaa. Siinä unohtui Kodan keskislaiko kiilat ja Ettesen tanko, niin Jussi lähti hakemaan. Siinä on paljon mietitty. Se ei haittaakaan pikkusen uikis siinä välillä, mutta se oli nopea ylitys. Sehän tuli iisistä. Ei mitään ongelmaa. Joen yli päästiin kuivin jaloja. Nyt ollaan ensimmäinen nousu tehty. Tuossa on pikkunyppylä enää, sitten pitäisi näkyä tuo Taimenjärvi. Keli on aika mahtava. Pikku tuulenvire ja itikota ei oo yhtään. Lämpötila oli autota lähti se joku 15 astetta. Huomiseksi luppaa 25 astetta. Toivottavasti vettäis tyyneksi ilman, niin pääsis pinturilla kokeilemaan. Mutta hyvältä näyttää. No niin, Kohdejärvelle saavuttu. Katsotaan löytyisikö tuosta kotapaikkaa semmonen suojaisa paikka. Ruoanlaitto. Ai raato! Tää on mennyt pyyntiä tämä touhu. No niin! Ai, Ai. Nyt oli! Eka heitto! Eka heitto! No niin, se on. Onko tämä onko näitä keittokaloja? Oo, keitto. Oo. Ulapuun. No 45 senttiä. 40. Taasko on kalaki? Heitin tyhjää heiton välissä. Irtotko se? Eikö se Pienempi nostaa rannalle, niin saadaan syy. Me kalan varrella laskettiin 2 ruokkaan. 35 tarkia. Niin se on. No niin! Tuolla on naapuri tuolla toisella puolella, sitä minä olin sanomassa. Missä kohdin? On tämä! Oo, haavimies! Joo, haavimies! Joo. Mahtaa mennä Lapin miehen rantaan. Kato, se on vähän tummempi tämä. Niin joo. Oi, komia taime. Puolen kilo.
Oho. Tämä on nätin väri. Tämä on nätin väri. Erilaatuista tavaraa. Niin jo. Vau, mitkä väri. Aivan, On hieno. aivan todella komi. Oho. Oh. Hyvä. On kyllä samanvärinen uistin kuin... Eikä tuommoinen se pitäisi olla. Aina veikkaa, että näin jos se on syönnillään, niin tuohan se on merkkaa, että saa sen kauasta. On hieno. No. Kerta kaikki. Joo. Viimeinen. Joo. Onko Anttillakin se mustapunainen? Oo, mustapunainen. Se on väri. Kahtaa samanlainen. Vähän pienenlainen. Laitetaanpa takas kasvaa. No, varmaan vähän isompi tuo toinen. Onko vähän pikkusen? Peri! Suoraan päähän lopsahti uis. Meni se hupustakin läpi. Ei ihan päänä. Joo, näin kävi kun kala tuli ja pääsi irti ja suoraan päähän lopsahti